No niin. Sitten suutarilänä kylässä. Sirkus Kaliva. Joo. Se on tänään. Mä käyn ostamassa lipun. Reimo, No? anna rahaa Kalivan lippuun. Ei mulla antaa. Kylläpä sano. Ota omaa rahaa. Ei oo. Onhan sul. No vaan 5 senttiä. Ei sillä saa lippua. No. Paljon se lippu maksaa? 20 euroa. No ei kehtiköhän tää. No kyllähän mä nyt sen voin sulle antaa. Pääseekö mäkin sit mukaan? Ei, et sinä tule mukaan. Sä oot niin tyhmä. Sä oot kyllä sairaan ilkeä. Kyllä mä voin tulla sinne jos mä haluun. Mä estän sun. Mä sanon sille kassalle, että älkää päästäkö heimoa sisään. Joo, minä menen nyt. Joo. Siellä se on se Kaliva. Vai mikä? Kalinka. Mikä se nyt olikaan? Joo. Nyt Leila on siinä kassalla sitä lippua. Päivää. 1 lippu. Haluat se aitio vai tuolikatsamo? Aitioon. Okei. No, tässä on. Kiitos. Onkohan teillä teltassa muuten missä karkki? Joo, on täällä. Hyvä. Joo. Nyt Leila menee sinne telttaan sisään. Joo. Mihin mä menen istumaan? Nyt ne ohjaa sen. Ette tästä päätä mihin mä menen. Minä päätän itse mihin menen istumaan. Joo. Leila vaan menee johonkin. Joo. Nyt se esitys alkaa. Aloittakaa jo. Joo. Nyt sit tulee joku pelle. Ihan paska esitys. Sitten tulee seuraava. Semmonen tosi tasokas esitys. Mäkin on tätä parempi. Joo. Sitten nyt tulee joku semmonen taas joku pelle esitys. Ei taas. Joo. Sitten on väliaika. Joo. Onkohan teillä karkkia? Joo, kyllä meillä on täällä. Joo. Paljon maksaa? 5 euroa. 5 euroa. Mulla on vaan 5 senttiä. Ei sillä saa karkkia. No ei voi mitään. Mä haluun karkkia. No et sä nyt kyllä saa. Joo. Leila lyö täysin turpaa sitä kassaa ja varastaa siltä. Varastaa niitä karkkeja. Nyt mä sain karkkia. Se oli vielä ilmaista. Joo. Nyt Leila menee sinne ulos. Siellä on se generaattori. Siellä ulkona. Hiljaa! Joo. Leila rikkoi sen huudolla. Joo. Se työntekijä tulee sanoa, että sun pitää maksaa toi. Ei mulle rahaa. Mutta mun miehellä on. Hän maksaa sen. Oot sä ihan varma? Joo. Hänellä on rahaa. Joo, no mä laitan laskun sitten. Ei kun anna se vaan mulle tästä, niin mä vien sen perille. Joo. Nyt se esitys jatkuu. Joo. Nyt ne pyytää tai avustaa sinne lavalle. Nyt ne osoittaa niinku, että Leila tulis. En mä sinne tule. Nyt ne ottaa Leila väkisin. Jumalauta. En minä halua tänne. Nyt ne pyytää Leilaa tekee tän. En minä tiedä mitä. Minä menen kotiin. Ne ei päästä Leilaa. Ne heittelee Leilaa siellä. Nyt se esitys loppu. Ihan paskasirkus. Joo. En saanut edes mitään palkkaa siitä, että joudun esiintymään. Joo. Ihan paska. Mä voin valittaa katsalle tältä rahat takaisin. Anna rahat takaisin. Ei, en mä sulle mitään rahoja takas voi antaa. Kylläpäs annat. Ole hyvä ja anna tähän käteen 20 € 90 senttiä. Joo. Oo, ei me nyt enää lippui rahoja takaisin. No, sä itse tulit tänne sirkukseen. Mä oletin, että se oli parempi. No ei se nyt riipu siitä, mitä sä oletit. Mä vaadin mun rahat takaisin. Ei se nyt onnistu. Joo. Leila lähti kävelemään tyhjin käsin kotiin. Joo. No, sainhan me sieltä sen karkkia. Joo. Nyt se tuli kotiin. Se oli ihan paskasirkus. Oliko siellä kivaa? No ei todellakaan. Mä joudun sinne lavalle esiin. Vaikka mä en edes halunnut. Eikä saanut siitä edes mitään palkkaa. Ihan tyhmä sirkus. Mä en tykkää siitä. Mennäänkö, muuten se on huomenna tuolla
Jakomäessä, niin mennäänkö sinne katsomaan sitä esitystä, niin sä voit tulla uudestaan, niin mäkin haluan nähdä sen. En minä sinne tule. Jaha, mä menen sit yksi. Siellä vaan saisi ilmasta karkkia. Ilmaista karkkia. Joo. Täytyy vähän miettiä. Kyllä mä voin tulla. Joo. Oikeesti Heimo vaan huijaa. Kato, että se sais Leilan tulee sinne sirkukseen, kun Leilan pitää sielläkin sit mennä taas sinne lavalle. Joo. Sitten seuraavan päivän ne menee. Tää on tää sama paskasirkus. Miten mä haluan tänne? Nyt ne kävelee siitä kassan ohi. Joo. Mä maksan lippua. Mä ostin eilen jo lipun. Katsoin eilen näytöstä. Mä katson tänäänkin. Ilmaiseksi, koska se oli niin paskasirkus. Joo. Nyt ne on siellä. Nyt Heimo sanoo, hei mennään siihen istu tähän minne toi näyttää. En mä mene. Mä valitsen itse istumapaikkani. Joo. Käyn ensin vähän varastaa karkkia. Joo. Taas Leila löi sitä samaa, etkä turpaa. No niin, nyt on taas karkkia. Nyt esitystä alkaa. Oo! Leila hyppää sinne lavalle ja kaataa sen tahallaan. Siitä sä, kato nyt, ethän sä saisi esittää. Se on ihan paska. Miksi sä noin teit, Leila? Se on ihan paska esiintyä. Ei sekään saa varttua. Joo, Miten sä sanoit äsken? en mä tiedä jotain vaan. Joo, Nyt tulee taas se, missä valitaan joku sinne lavalle. Se kysyy direktööri, että kuka olisi vapaaehtoinen. Heimo huutaa, täällä on yksi. ei. Nyt ne ottaa Leila sinne väkisin. Joo, teki hei. Mä tapan sut tämän jälkeen. Joo, Taas ne tekee sama jutun kuin eilen Leilalle. joo. Nyt se loppu. Nyt ne kävelee kotiin. Tää on paska sirkus. En mä ne enää ikinä. Joo, Nyt Leila suuttui Heimolla niin paljon siitä, kun se pyysi sitä sinne sirkukseen. Se heittää Heimoa ja... siitä sä. Joo, Hei Leila, otit sä mun lompakon? joo. Mä menen sillä vähän karkkia. Paljon täällä rahaa? Ois ainakin 10 000 euroa. Ostan niillä karkkia.